jos mä oon suoraan se Aapeli. Eikö sillä voittanut sen peli? Ei, Aapeli pitää etsiä. Se on jossain täällä. Ai. Okei. Mä otan ton... Tän. Mikä tää on? Häkkinen. Mika Häkkinen. Tää on nopee. Se on Hällinmäen Häkkisen. Ei, joku se on Mika Häkkinen. Se voittaa tän kilpailun. Sitten kun se joku, joka löytää se Aapelin, sieltä lähetään. Sen jälkeen kun Aapeli on löydetty, jokaisen pitää mennä käymään omalla kylällä. Ne lukee siellä. Ja leppaatte sitten vähän sen. Mä unohdin puolet näistä säännöistä jo tässä heti kättelyssä. Oliko se 15 markkaa? Tää on siitä. Joo, nyt sä löytyy se Aapeli. Ai mitä? Tääkö? Joo, mutta nyt on semmonen homma, että... Tää on vähän niinku se Afrikan tähdestä oli maailmanmestaruuskisa, että mä olisin varmaan tässä siis niinku varma voittaja. Joo, ja sitten palata, kuka ehtii takas. Eli siis sillä ei ollut mitään merkitystä, että minä löysin sen ensin. Ei, sä oot vaan voit ajatella olevas onnekas. Eikö nyt, mut saanko mä nyt uuden heiton, kun mä oon... Et saa. No niinpä niin. Vaan nyt jokainen lähtee kotikylälle ja takaisin. Kauheen kaukana. Ai joo. Ei ollutkaan tää Häkkinen kauheen nopea. No mitäpä nyt tota toisaalta heittämä. Sä vaan meet sinne. Niin. Niin, mitenkä harmittaa, kun olette, peli olette kehittänyt ja kaveri tulee Kuopiosta ja voittaa. No niin. Kylmän viileesti. Täytyy kato antaa. Tää on mieli kaikille. Mä maksan ton ja tuun perässä. Joo. Sovitaan, että tasapeli. Niin. Heittomäärä menee tasapeli. Marianna voitti eilen niin 100-0, että se on syytäkin jäädä vähän tuonne kauemmas.